Ja oikein mukavaa päivää kaikille. Täällä ollaan jännän äärellä. Jännän äärellä. Pelinä San Quentin X-Ways. 150 000 kertaa panos on mahdollista saada. Eli 20 sentin panoksella, jos minä nyt päätän ja uskallan ostaa tämän, niin 20 sentin betsillä pystyy voittamaan 30 000 euroa. Tietenkin tää on vähän nyt semmonen juttu, että oliko tässä maksimipanos, mutta 2 euroa. 4 tonnia maksi. Niin tässä ei saakaan isompaa panosta kuin 2 euroa. Se on aina 2000 kertaa niin kuin panos maksaa toi osto. Otetaanpa yksi lämmittely. 80 eka. Katsotaan mikä on meininki. Jännittää. Onko tämä ihan niin sanottu nollabonus vai saadaanko edes omat takaisin? Mutta onhan tässä ihan järkyttävä se potentiaali. Ihan jäätävä potentiaali. No spinnejä ainakin 14. Miettikää tällä panoksella. 30 000 euroa. Jeps. Ensimmäinen spinni tuotti noin euron. Teepä jotakin herkkua sinne nyt. Herkkujen herkkua. Aha, toinen spinni tuotti jo tuplat, 2 euroa. Mitäs tuumaa kolmas spinneroinen? Koko ajan niin tavallaan ylöspäin. On nimittäin, sanoisinko, että pelit tässä nyt viime aikoina kärisseet ihan aikuisten oikeasti, niin kuin, ei mitään tolkkua. Ei mitään järkeä. Ei minkään valtakunnan järkeä. Se oli tyhjä kiekka. Aha. X2 tuli tohon noin. Okei. On nimittäin ihan oikeesti, niin tätä mä niinku tarkoitan, että silloin kun aina sitten tulee se kausi, että pelit makselee, niin se on taas nyt niinku tulilla. Tulilla todellakin. On se kyllä, kun miettii, että 20 sentin betsillä niin 30 tonnia pystyy voittamaan. Ei jumalista. Uhuh. Aha, show me the money. Noni, sieltäkö? Rullati rullaa. Kattokaapa. Sieltähän omat tullut kohta takaisin. Näin. Mut jännittää kyllä toi 4 hunti osto oikeesti. En tiedä uskallanko ostaa.
En tiedä, uskallanko ostaa. Katsotaan, Jani istääkö kale. Tästä jos tulisi nyt 400 €, niin sitten ehkä voisi niin kuin olla semmonen vähän vähemmän jännittävä tilanne. Ei tää ihan 4 hunttia kyllä tämä bonus maksaa, mutta on ainakin saatu jo yli osto takaisin. Hui hui. Nyt annappa siihen jotakin herkkua. Ei taida tulla herkkua. Ei. Viimeinen kiekko. No. Omat sieltä tuli ja 3 eurolla vielä voita leivänkin päälle. Kerranhan sitä elettä. Let's go. Nyt sormet risti, että edes puolet. 2 hunttia, jos tulee tappio, niin sen minä vielä kestän. Puolet ees takaisin. Nyt jyrise ja kärise. Come on. Pikkusen oikeesti jännittää. Hyvi, spinnejä on tosi vähän, 11. Puolet takasi, niin I am happy. Puolet takasi, niin sillä on. Tää on ihan ok. Olen sinut tämän oston kanssa, jos puolet tulee takasi. Tässä on niitä kertoimia, eikös niin? Kertoimia. Kertoimia, kiitos. Show me the money. Kertoimia ja sitten niitä, mitä ne on, ne leikkurit yhdet. Onko ne just näitä? Eikös nämä on niitä? Katkojia, leikkureita, mitä nämä on? Mutta tosissaan, jos puolet tulee, että puolet tulee takki ja puolet, niin puolet, niin olen ihan ok tämän jutun kanssa. Ja onneksi tämä nyt ei niin kuin 0 bonaari ole. Elikkä jotakin tulee nyt kuitenkin. Jotakin edes. On silti jo melkein niin kuin 100 tullut jo, ei oo enää kuin 3 hunttia. Annahan nyt joku kunnon kärvähys siihen, come on.
pitäisi tuonne päätyyn asti saa. Päätyyn. Leikkureita näkyy, mutta riittääkö tämä leikkaus? Ei taida riittää. Huhhuh, kun 30 tonnia nyt tässä tullut, niin... Voisi sanoa, että joo peli joo. Päästäänkö puolet ja puolet? Let's hope. Let's hope. Tyhjä kiekka. Hyi. Nyt sitten kaksi viimeistä ihan ultimaattisia, aivan käsittämättömiä pommeja. Hyvällä tuurilla saattaa päästä siihen, että on niinku puolet tuli takki. No niin. Ja nyt. Bujaa! Leikkureita ja kaikkea herkkua. Anna mennä. Saa toimittaa. Rullati rullaa. Ei. Ei. Ei tajuta päästä puoleen edes. Viimeinen spinni. No niin, nyt tee jotakin järkevää. Ei tajuta tehdä. No, olihan tää nyt ihan ok varmaankin. Tai en usko, että mitään ihan älyttömän maagista kuitenkaan. Katsotaan. No niin, kyllä. Tää otetaan. Nyt se on ostettu. Huhhuh. Ei ollut paha tappio. 85 €44. Menikö oikein? En tiedä. Jotakin semmoista. Huhhui. Kylläpä meinas hiki tulla ihan. Kyllä. Joo. Tämmönen pikkupätkä. Tehdäänpäs kuulkaa semmoinen hommeli, että 9 hunttia otan pois. Ja eurolla painetaan siihen 9 hunttiin gargantuunia. Näin. Olipa jännittävä tuo kyllä tuo San Quintini. Mä oon joskus on tehnyt saman peliliikkeen, elikkä ostanut myöskin ton parhaimman. Ja se silloin muistaakseni kyllä maksoikin ihan jonkun verran. Jonkun verran maksokin. Mut ainahan se vähän jännittää. Mut sanotaanko näin, että ei se nyt, en usko, että se nyt semmonen on, että koskaan niinku tavallaan ihan mahottomia siitä nyt niinku tappiolle jää. Ja kyllä se nyt varmaan suurin piirtein ne omat niinku valtiarallaan. Makselloo sitten. Mut mahdollisuus on se ihan järkyttävä. Miettikää, 30 000 € 20 sentin panoksella. Ja minä olen nähnyt. Joo, siitä muuten yksi suomalainen. Joo, niin olikin, nyt tulikin mieleen. En tiedä striimaakohan enää, mutta... Kyllä, hän voitti. Tai he, siinä striimissä on yleensä kaksi aina. Kaksi miestä. En tiedä striimaakohan enää. Näin muuten onkin. Olen nähnyt päävoiton voitettavan. Itse en ole kyllä voittanut. 30 tonnia 20 sentillä. Jep. No, tästä nyt tulee taas ihan hyvä kotiutus. Hyvä kotiutus kylläkin.
Näin ne joskus pelit aina hellii, mutta se täytyy muistaa, että häviäminen on myöskin suuressa roolissa näiden kanssa, kun touhuaa. Elikkä niin se vaan menee. Näin ne hommelit vaan manööpi. Vielä wildit, noin. Tää on kyllä huono. No, ei tää nyt... Ei ihan sais. Ei minnekään. Ei minnekään. Ja arvatkaa kaivaako tuota tuhoamista, mikä pitäisi saada. Ei. Hyi, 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 hyi. Siellä ne kummittelee pinkit. Voi, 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 voi. No, tietenkin. Nyt tupla pinkit siihen, niin kyllähän se aina valtiaralla 2 500 euron kotiutus maistuu myöskin. Mut maistuu tää 900 3 tötteriä keskelle ei vaan riitä. Pitäis olla 4, mieluiten 5. Juuri näin. No niin, ja luhaaria kiitos. Ei millä tuhoamisella, kun pitäisi luhistumista saada. Ja väärinpäin. Väärinpäin. Sieltä ei tule muuta kuin vihreät ja siihenpä se hyytyykin. Kas näin. No ei vielä hyytynyt. Aha. Yllättääkö karka karkan kesyttäjän? Ei yllättänyt. Ei yllättänyt. Vai yllättääkö sittenkin? No niin, nyt vaili. Se on yllätys sitten. Ei. Minä voisinkin tähän videon loppuun laittaa pienen pätkän noita VR-juttuja. Siellä nimittäin, en tiedä, että voinko sanoa, että toivotaan paljon, mutta ainakin joku tai jotkut ovat toivoneet, että voisiko se Gale laitella noita VR-videoitakin. Niin kyllä minä voin. Minä pistän tämän videon loppuun pikkupätkän sitten VR-ääkin. Niin on se vaan kyllä. Se on ihan käsittämätöntä, koska samanlaista niin kun semmoista tunnettahan sitä ei saa, kun sitä katsoo tietokoneen ruudulta, että no siellä nyt tuommoista näkyy ja tämmöistä, mutta kun noi lasit on päässä ja sulla ei näy mitään muuta, ei mitään muuta kuin se oikeesti on se, mitä sä näet niin kun ympärillä, niin se on ihan käsittämätöntä. Ja sitten kun siellä pystyy kaikkea tekemään, niin kun nostelemaan ja heittelemään ja vääntämään ja kääntämään ja ampumaan ja vaikka ja mitä, niin on se mahtavaa meininkiä kyllä. On pikkusen kehittynyt nuo hommelit niistä Commodore 64 ajoista ja Amiga 5, ei kun mikä se oli, niin Amiga 500 kun se oli. Niin, niin. Onhan ne kehittynyt. En tiedä, mä en niinku nykyään aika vähän pelaankin semmosia pelejä, että missä niinku tavallaan tietokoneen ruudulta pelataan. No joskus silloin tällöin vielä pelaan Enemy Territorya. Siinä on legendaarinen monin peli. Ja niitä servereitä edelleenkin olemassa ja pelaajia. Mut kyllä noi VR-systeemit niin on ne kyllä aivan uskomattoman hienoja. Hianoo, hianoo. Teräätäppäs nyt yksi karka tähän vielä. Vielä näin, niin, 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 noin, noin, noin.
Siitäkö lähtee? Ei lähde minnekin. Emmekä saa tuota luharia. Voisin se kyllä hienoa tähän saada karka ensin ja sitten karka kun täräyttäisi sieltä pinkit. Ja mieluummin vielä tuplana. Niin. Ainahan se noin 2,5 tonnin kotiutus on parempi kuin 900, mutta otamme tietenkin tämänkin vastaan. Todellakin. Nyt mä tiedän. Käydäänkö kuulkaas Giganttootsia pelaamassa nämä 30? Giganttootsista nimittäin puuttuu se suurin mahdollinen voitto X-määrin, eli 4000 euroa euron panoksilla. Siinä on 4000 X maksimivoitto. Käydään Giganttootsia kutittelemassa 30. Eikö niin? Kyllä. Tänne näin. Noin. Eurolla. Noin, noin ja noin ja sitten ei kun 4 kiloa, kiitos. 4 iloa. 4 iloista kiloista, kiitos. Näyttää erittäin hyvälle. 4 iloisen kiloisen metsästys. Äärimmäisen hyvälle. Ei kun paranee vaan koko ajan. Noniin. Ei, ei, ei. No. Sieltä vielä siniset. Mutta enpä usko, että päästään edes tuon 50 yli. No pääsee 50 yli. Mutta ei, tää kyllä bonaari vaan. No, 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 no. Huhhuh, kylläpä jänskätti toi. San Quintinin parhaimman bonuksen osto. Mut jotenkin mä kyllä veikkasin oikeesti, että ei se niinku ei se tavallaan niinku voi ehkä olla ihan täysin niinku puhas nollabonaari. Et kyllä se nyt liki pitää ne omat sitten makselee. Ja siinä on kuitenkin chanssit. Tommosilla 20 sentin panoksellakin niin 30 000 euroa. Huhhuh. Tämä ei kyllä nyt taida riitte oikeastaan minnekään. Ei. Taittaa olla vähän väsynyt. Väsynyt kaveri nyt näytästään sille. Semmoselle meiningille. No, ei voi valittaa. Erittäin hyvä kotiutus taas kerran. Ja näin ikkäästi. Ei todellakaan, ei voi valittaa. Jep. Hei. Kiitos teille kaikille ja mukavaa päivän jatkoa. Ja. Mitenkä nämä on jumissa? Mitenkä nämä ei niinku... What? Miten? Kattokaa. Kuinka nämä voi jumissa täällä olla? No, kyllä ne vaan näkee ja voi.
Niin, kiitos kaikille, mukavaa päivän jatkoa ja suuria voittoja, jos pelailette. Ja näin ikkäästi. Kyllä itsellä on nytten rullaati rullannut gameet melko mukavasti. Vielä siitä noin ja... Jaha. Viimeisen spinnin ihmekky sieltä on tulossa. Ei tuu kyllä. Ei tuu. No. Kitkuttaa, kitkuttaa. Mutta siihen loppu. Kyllä. Hei, kiitti kaikille, ei voi valittaa. Ei tullut 30 tonnia, mutta ei myöskään mennyt ihan koko 400 osto niin sanotusti hukkaan. On muuten skaalaus, taitaa olla vähän nyt päin prinkkalaa. Näettekö, täällä on tämmöinen. No, ei kai se nyt niin väliä. Kyllä, hei, nyt minä päätän tämän tähän näin. Ja toivotan kaikille mukavaa päivän jatkoa. Brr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 r